Moikka moi! Mä oon Susanna Heikari Positive Education Oy:stä ja tällä videolla me jatketaan edellisen videon teemaa mindfulnessista, mindfulnessin mahdollisuuksista opetuksessa ja erityisesti nyt ollaan puhuttu koulumaailmasta ja siitä, miten me voidaan hyödyntää läsnäolon taitoja, mindfulnessia siellä kouluarjessa. Ja mä jaan teille nyt taas täältä hieman tätä ruutua, niin päästään yhdessä tutkimaan ja jäsentelemään, että läsnäolon taidot laitettuna pähkinän kuoreen, mitä ne oikeastaan on. Viivi Pentikäinen ja Pauliina Avola jäsentelee Kukoistava kasvatuskirjassa läsnäolon taidot seuraavasti. Läsnäolon taidot ovat taitoa olla tietoisesti läsnä omassa elämässä ja ihmissuhteissa. Läsnäolon taidot ovat taitoa asettua, rauhoittua ja keskittyä. Läsnäolon taidot ovat taitoa rauhoittaa itsensä stressaavissa tilanteissa. Ja läsnäolon taidot ovat taitoa keskittyä pitkäjänteisesti ja uppoutua tekemiseen. Nyt tuolta on ihan tietoisesti punaisella napannut tuon kolmannen kohdan, taitoa rauhoittaa itsensä stressaavissa tilanteissa. Eli mindfulness tarjoaa meille työkalun sellaisiin tilanteisiin, joita me kaikki elämässä kohdataan. Oppilaat kohtaa koulussa päivittäin stressaavia tilanteita. Nyt ei puhuta pelkästään koetilanteista, vaan ihan sosiaaliset tilanteet voi varsinkin murrosiässä olla aika stressaavia. Tai kun vaihdat koulua, luokkaa, otat erilaisia valinnaisaineita, missä tutustutaan uusiin ihmisiin. Jos meillä on ottaa sieltä omasta repusta erilaisia tämmöisiä työkaluja, joilla me voidaan rauhoittaa itsemme sellaisissa tilanteissa, kun me voidaan kokea ihan keholliseen, fyysiseen asti kulkeutuvaa stressin tunnetta, eli jos me huomataan, että sydän hakkaa, käsiä hikoiluttaa, on vähän semmoinen lepattava olo, niin silloinhan se stressaava tilanne on jo yltänyt sinne meidän kehollisuuteen asti, ja puhutaan jo semmoisesta ihan voimakkaastakin stressireaktiosta. Ja miten paljon se tuo oppilaalle itseluottamusta ja semmoista kyvykkyyttä johtaa omaa elämäänsä ja erilaisia elämässä päivittäin ohikiitäviä hetkiä, kun heillä on sitten mahdollisuus vaikkapa hengityksen avulla rauhoittaa itseään niin, että se vaikuttaa jopa sinne sydämen sykkeeseen asti. Eli me tiedetään tänä päivänä, että jos me pidennetään meidän uloshengitystä ja me tehdään sellaisia syviä hengityksiä, niin se lähtee aktivoimaan meidän parasympaattista hermostoa, mikä taas sitten lievittää stressiä ja niitä stressihormoneita siellä kehossa madaltaa. No mitä se läsnäolo sitten oikeastaan on? No se ei ole mitään sellaista mystistä tai kummallista, mitä pitäisi tuolta ulkopuolelta yrittää saavuttaa. Läsnäolo on meissä kaikissa oleva olotila. Se on siellä syvällä meidän sisällä, ihan kaikissa ihmisissä. Kyse ei ole niinkään siitä, että me lähdetään tavoittelemaan jotain sieltä itsemme ulkopuolelta, vaan tässä on nyt kyse siitä, että me rauhoitetaan meidän mieltä, meidän tunnemaailmaa, me pysäytellään meidän keho näiden erilaisten harjoitteiden kautta. Ja silloin se läsnäolon tila tulee tähän hetkeen näkyväksi. Me voidaan kokea se, miltä se tuntuu, se semmoinen rauhallinen, luottavainen läsnäolon tila. Vähän niin kuin aurinko paistaa kirkkaana tuolla keskitaivaalla aina välillä se koko aika siellä porottamassa pilvettömältä taivaalta, niin ei se läsnäolokaan ole meillä koko ajan tässä 100% elämän hetkessä näkyvillä, vaan välillä tässä on vähän ajatuksia ja tunteita tiellä ja toisinaan ne tunteet vähän kaappaa meitä mukaan ja ajatukset vie mennessään ja ne on niitä hetkiä, kun me karataan kauemmas ja kauemmas siitä meidän omasta läsnäolon tilasta.
Ja ne hetket, kun me pysäytetään meidän kehoa, rauhoitutaan, tiedostetaan meidän oma hengitys, joka tapahtuu tässä hetkessä. Sen takia hengitys on hyvä ankkuri. Niin meidän mieli lähtee rauhoittumaan sen kehon rauhoittumisen ja vaikka hengityksen seuraamisen kautta. Me pikkuhiljaa kutsutaan sitä läsnäolon tilaa itsessämme esiin. Eli läsnäolo on meissä ihan kaikissa olemassa oleva tila, johon me päästään kulkemaan semmoista polkua pitkin kuin kehon pysäyttäminen, hengityksen pidentäminen, ylipäätään hengityksen huomioiminen tai vaikka omien ääniaistimusten huomioiminen. Eli nämä on tämmöisiä niin kuin polkuja. Ja sinne läsnäolon tilaan voi päästä hyvin montaa eri polkua. Ja mindfulness-harjoitteet on juurikin näitä erilaisia harjoituspolkuja, joiden avulla sä pääset kulkemaan sinne itsessäsi olevaan läsnäolon tilaan. Silloin kun me ei olla läsnäolon tilassa, niin me ollaan automaattiohjauksella. Me kuljetaan autopilotilla. Ja tämmöisiä hetkiä, kun me ollaan autopilotilla, niin sä huomaat siitä, että lähdet toimittaa jotain asiaa, menet vaikka kauppaan ja sun pitää lähteä sinne ostamaan maitoa. No sitten sä oot siellä kaupassa ja ostat kaikenlaista ja kun tulet kotiin, niin huomaat, että et ollut ostanut sitä maitoa, mitä lähdit sinne kauppaan hakemaan. Tai toinen semmoinen hyvä merkki arjessa, mistä huomaat, että et ole läsnäolon tilassa, vaan toimit vaan automaattiohjauksella, että sä lähdet hoitamaan siellä omassa kotona jotain juttua. Ja sitten sä pyörit vaikka, jos on vaikka 2-kerroksinen talo, niin pyörit siellä alakerrassa ja mietit, että mitähän mä lähdin tänne tekemään. Eli silloin meidän keho vaan liikkuu paikasta toiseen ja ajatukset pyörii ihan muualla ja ne ei ole yhteydessä toisiinsa, vaan me toimitaan vähän niin kuin automaattiohjauksella. Kukas meitä silloin oikein ohjaa? Se on hyvä kysymys. Eli jos mä en itse tietoisesti ohjaa sitä omaa ajattelua, tunnemaailmaa tai toimintaa, niin kuka mua sitten ohjaa? No, tullaan takaisin sinne kouluarkeen. Opettajan oma hyvinvointi ja läsnäolo on kaiken keskiössä. Ja minkä takia näin on? Jos opettaja itse on täysin uupunut, niin meillä ei riitä kerta kaikkiaan empatiaa myötätuntoisesti havainnoida niitä oppilaita ja heidän tarpeitaan. Itse asiassa stressaantuneena ja uupuneena meidän näkökenttä ihan fyysisesti kaventuu. Eli me nähdään vähemmän, me huomataan vähemmän. Ja mitä uupuneempia me ollaan, niin sellaisia ekoja, niin kuin hälytyssignaaleja on ehkä sellainen kyynisyyden lisääntyminen, ehkä semmoinen asenne, että niin mä teen täällä nyt vaan nämä tarvittavat, vaadittavat rutiinit enkä yhtään sen enempää. Eli meillä ei riitä voimavaroja siihen, että me kyettäisiin näkemään, että mitä siellä ehkä niillä oppilailla on meneillään, mitä tarpeita siellä on, tuleeko kaikki kuulluksi ja nähdyksi, vaan me kavennutaan siinä meidän ajattelussa, me nähdään vähemmän, me pystytään ajattelemaan paljon rajoitetummin, kun taas sitten hyvinvoivina ja palautuneina, seesteisinä ja rauhallisina me kyetään olemaan empaattisia ja näkemään ne oppilaiden signaalit, mitkä siellä haluaisi tulla nähdyksi ja kuulluksi. Yksinkertaisesti hyvinvoivat opettajat ja aikuiset kasvattaa hyvinvoivia lapsia ja nuoria. Ja me ei voida edellyttää, että me pystyttäisiin opettajina viemään oppilaalle jotain sellaista, mitä me ei itse olla ymmärretty. Että se on vähän sama, jos mä lähtisin opettaa vaikka lukion fysiikkaa, kun mä en ole opiskellut yliopistolla fysiikkaa, niin ei mulla ole semmoista niin kuin tietotaitoa siitä, että mitä se oppiainessisältö on. Ja hyvinvoinnissa ja nimenomaan näissä mielenhallinnan keinoissa on vähän sama juttu, että meidän täytyy ensin itse sukeltaa sinne niin kuin kokemaan ja tutkimaan ja opiskelemaan, että mitä se hyvinvointi kokonaisvaltaisesti on ja mitä se mielenhallinnan taidot ja läsnäolon taidot näyttelee siellä hyvinvointitaitojen kentässä. Että me pystytään limittämään ja linkittämään läsnäolon taitojen
ymmärrys sinne kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin kenttään, niin silloin me ollaan jo aika tukevalla ja vankalla perustalla ja pystytään viemään lapsille ja nuorille tällaisia taitoja, koska me ollaan itse koettu ja käsitetty oman harjoittamisen ja oman tiedon ja perehtyneisyyden kautta se laaja ymmärrys siitä, että minkä takia meidän tulee näitä työkaluja sinne kouluarkeen viedä. No, jokainen opettaja tietää ihan varmasti, että opettajan työ on tosi merkityksellistä työtä ja sillä on itse asiassa todella voimakkaat vaikutukset lasten ja nuorten, jopa heidän perheiden elämään, mitä sinä opettajana teet siellä luokassa ja kuinka toimit siellä työyhteisössä. Eli siinä on aikamoinen valta ja vastuu siinä opettajan työssä. Ja sen takia se on niin äärimmäisen tärkeää, että opettaja ottaa sen oman hyvinvoinnin tosissaan ja olisi myös itsellensä myötätuntoinen. On aikamoiset vaatimukset tänä päivänä opettajille siitä, mitä kaikkea pitää opettaa, mihin kaikkeen pitää kyetä ja pystyä, kuinka monta eri digilaitetta, menetelmää, oppimisalustaa pitää ottaa vuosittain haltuun ja käyttöön, ja sitten taas kaikki muuttuukin jo ja opsikin taas muuttuu. Eli opettaja on tietotyöläinen, jolta vaaditaan aika paljon erilaista osaamista. Että opettajat onkin sellaisia moniosaajia, monitaitureita. Siitä syystä se korostuu, että opettajan tulisi myös itselleenkin antaa sitä hyväksyntää ja ystävällisyyttä niin, että ne semmoiset terveet rajat siihen oman työn tekemiseen uskaltaisi asettaa, jotta voisi olla se hyvinvoiva aikuinen siellä lasten ja nuorten tai jotkut aikuisten edessä. Eli opettaa sitten minkä ikäisiä tahansa, niin se opettajan oma jaksaminen, hyvinvointi ja se tunneilmapiiri vaikuttaa todella voimakkaasti siihen ryhmään, ketä opetetaan. Ja tästä syystä juuri opettajan tulisi itse vaalia niitä palautumisen, läsnäolon, rauhoittumisen hetkiä, eikä olla ehkä koko aika siellä työssä saatavilla ja käytettävissä, vaan välillä vähän sulkee ovea ja menee sinne rauhoittumaan, hengittelemään 5 minuutiksi ja sitten on taas paremmin läsnä muille. Mutta kurkataanpa vielä ihan, miten nämä aivotaidot, mindfulness-taidot, jotka ovat myös niin kuin aivotaitoja, aivojumppaa, läsnäolon taitoja, niin miten ne oikein siellä aivoissa sitten ilmenee harjoittamisen myötä. Mielen tapahtumat muuttaa meidän aivoja sekä väliaikaisesti että pysyvästi. Pysyvät muutokset tarvitsevat aina toistoja. Jos me lähdetään ottamaan mindfulness-harjoitteita luokkaan ja sinne kouluarkeen, niin sellaiset yksittäiset harjoitustuokiot antaa semmoista hetkellistä palautumisen lääkettä tai hetkellisiä palautumisen hetkiä, mikä on myös tärkeää. Ehdottomasti niitä tarvitaan. Mutta sitten jos me halutaan ihan oikeasti vaikuttaa tällä mindfulness-jumpalla sinne meidän aivoihin, niin silloin siellä täytyisi olla systemaattisesti, suunnitellusti näitä mindfulness-harjoitteita siellä kouluarjessa, vaikkapa juuri jokaisen oppitunnin alussa pieni hetki, niin että se ei ole sattumanvarasta ja ripottaista, vaan se on ihan oikeasti näkyvillä siellä lukujärjestyksessä ja jaksoissa, että millä tavalla näitä harjoitteita tehdään. Ja kun niitä tällä tavalla lähdetään rakentamaan sinne kouluun niitä läsnäolon taitoja, niin silloin saadaan pysyviä muutoksia. Silloin sinne tulee riittävä määrä toistoja, jotta ne pysyvät muutokset on mahdollisia. Me tiedetään, että samanaikaisesti laukeavat hermosolut kytkeytyy yhteen. Ja nyt kun me lähdetään tällaista uutta harjoitetta tekemään, niin toistoja täytyy olla aika paljon, että ne uudet polut sinne aivoihin muotoutuu. Jos me lähdetään tuonne umpihankeen tallaamaan, niin ekan kerran kun tallataan umpihangessa, nostellaan jalkoja, niin sinne tulee ne ensimmäiset jalanjäljet. No sitten kun me kävellään sitä samaa reittiä useampia kertoja, niin sitten siihen muodostuu se polku. Eli ei se sen kummempaa tietyllä tavalla ole, mutta se vaatii sen systemaattisen toistamisen ja pysyvyyden siellä koulussa, jos halutaan hyötyä nimenomaan näistä metodeista.
Aivojen tapahtumat muuttaa meidän mieltä, koska aivot ja mieli on yhtenäisesti toimiva järjestelmä. Eli se, millaisia polkuja me sinne aivoihin rakennetaan, niin se vaikuttaa siihen, että millainen mieli mulle muodostuu ja sitten taas toisinpäin. Eli tähän liittyy nyt sitten tuo meidän seuraava slaidi, jossa me päästään katsomaan, että mistä tässä prosessissa on yhdestä näkökulmasta kyse. Eli kyse on tällaisten metakognitiivisten taitojen kehittämisestä, mindfulness-taitojen eli tietoisen läsnäolon taitojen oppimisessa. Me kehitetään metakognitiivisia valmiuksia. Metakognitio tarkoittaa tietoisuutta tietoisuudesta. Eli vähän semmoinen kuva, että kotka liitelee tuolla taivaalla, niin se näkee tosi laajalle ja se näkee sen kokonaisuuden, mitä siinä alapuolella tapahtuu. Niin meidän tietoisuus tämän mindfulness-harjoittamisen myötä myös laajenee näkemään enemmän meidän omista informaation prosessointiin liittyvistä toiminnoista. Ja nyt jos me otetaan vaikka esimerkiksi ajattelu, niin mullahan koko aika meillä kaikilla on paljon ajatuksia ja itse asiassa suurin osa niistä ajatuksista, mitä me ajatellaan päivän mittaan, on niitä samoja. Tämäkin on jo ihan tutkittua faktaa. Niin se, että mä pääsen havainnoimaan, että minkälaisia ajatuksia mun ajatuskentässä liikkuu, niin kertoo mulle, että mä en ole ne mun ajatukseni, koska mä pystyn havainnoimaan niitä erilaisia ajatuksia. Ja siinä vaiheessa, kun mä lähden kehittämään itselleni tällaisia taitoja, niin siitä tulee mulle valtava määrä itsensä johtamisen taitoja, koska sitä kautta mä pystyn vaikuttaa siihen, että mitä ajatusta mun kannattaa ruokkia, mitä ajatuksia mun ei kannata ruokkia, mitkä ajatukset tuottaa mulle myönteisiä tunteita ja esimerkiksi jos ajatellaan koulumaailmassa, niin vie mua kohti tavoitteita, mitkä ajatukset tuottaa mulle negatiivisia tunteita ja itse asiassa jarruttaa sitä tavoitteeseen pääsemistä. Eli tämmöisistä tosi tärkeistä itsensä johtamisen keinoista ja pienemmillä lapsilla puhutaan oman toiminnan ohjauksesta, niin tämmöisistä jutuista on kyse. Eli me ei olla meidän ajatukset, tunteet eikä myöskään tämä keho, koska me voidaan havainnoida tätä kaikkea. Mä voin havainnoida mun kehon aistimuksia, tuntemuksia, mä voin havainnoida mun tunnemaailmaa ja mun ajatuksia. Ja mitä enemmän mä tämmöistä harjoittamista teen, niin sen tietoisemmaksi mä näistä prosesseista tulen. Ja nyt jos me vielä vähän syvennetään, niin kysehän on kognitiivisesta käyttäytymiskolmiosta sitten taas toisesta näkökulmasta katsottuna. Eli kaikkia meidän toimintaa, tunteita ja kokemuksia johtaa meidän omat ajatukset. Meillä on joku ajatus, mikä on tuolla kolmion kärjessä ylhäällä. Mä ajattelen vaikka näin, että ihanaa, mä kohta lähden tuonne metsään kävelylle. Mun ajatus on siellä kolmion kärjessä. Ja se ajatus siitä, että mä kohta lähden metsään kävelylle, tuottaa mulle sellaista mielihyvän tunnetta ja vähän sellaista innostunutta tunnetta, että mä pääsen sinne kävelylle. Ja sitten pian kohta puoliin mä toiminnan tasolla toteutan tämän kaiken ja lähden sinne metsään kävelemään. Tässä on nyt tämmöinen myönteinen prosessi. Se voisi olla myös jotain ikävämpää. Mulla voisi olla ajatus, että mulla on järjettömän pitkä task list ja mä en millään ehdi tekemään näitä kaikkia asioita tänään, mitä mun pitäisi tehdä. Se olisi siellä kolmion kärjessä ylhäällä ja se johtaisi mulla tunnetasolla semmoisen stressin ja kiireen tuntuun, jopa pahimmillaan ahdistuneisuuden tuntuun. Ja sitten se toiminnan tasolla saattaisi näyttäytyä niin, että mä en pysty oikeasti selektiivisesti priorisoimaan, mitä mun kannattaa tehdä, koska nämä ajatukset sinkoilisivat mun päässä, että mitä kaikkea mun pitää tehdä, niin mä en oikeastaan sit saisi välttämättä hirveän rauhallisesti ja keskittyneesti mitään tehtyä, vaan se voisi näyttäytyä ehkä semmoisena impulsiivisena toimintana asiasta toiseen. Eli meidän kannattaa viljellä sellaisia ajatuksia, mitkä palvelee meidän hyvinvointia, meidän tavoitteiden saavuttamista ja sitä, että me sitten päästään niihin itselle tärkeisiin päämääriin ihan
voisi palastella tämän niin kuin yhden päivän aikana, yhden tunnin aikana, tai sitten jos ajatellaan laajemmin, niin viikko, kuukausi, vuositasolla, eli niin pienessä kuin suuressa tämä sama kognitiivinen käyttäytymiskolmio kyllä toimii. Eli meidän kannattaa kiinnittää huomiota siihen, mihin me kiinnitetään huomiota, koska se, mihin me kiinnitetään huomiota, kasvaa ja lisääntyy. Niinpä mun kannattaa kiinnittää huomiota semmoisiin asioihin, minkä mä haluan kasvavan ja lisääntyvän. Jos mä en halua lisää stressiä, jos mä en halua lisää kiirettä, niin mun ei kannata koko aika puhua kiireestä ja stressistä ja ahdistuneisuudesta, jos mä en halua näitä elämääni. Jos mä haluan mun elämään ihania perhesuhteita, ihania kohtaamisia ystävien kanssa ja virkistäviä harrastuksia, sitten mun kannattaa puhua niistä, tai merkityksellisestä työstä, jos mä haluan itselleni merkityksellisyyden kokemusta mun työssä. Eli tällä tavalla niin kuin esimerkkien kautta toivottavasti aukesi tämä prosessi, miten se meissä tapahtuu. Ja Einstein on sanonut, että tekemällä sitä, mitä olet ennenkin tehnyt, saat sitä, mitä olet ennenkin saanut. Ja tähän mä hetkeksi pysähdyn, koska tämä on ollut mulle sellainen silloin noin 8 vuotta sitten, kun itse olin tosi uupunut tuossa opettajan työssä. Mä mietin, että rupeeko mä niin kuin sokerileipuriksi tai alaks mä tekee jotain ihan muuta, perustaks mä lastenvaateliikkeen vai mitä mä rupesin tekemään, että mä en ainakaan opettamista, mä en tällä tavalla enää jaksa tehdä. Mä olin aina rakastanut sitä opettajan työtä, se oli ollut mulle jo pitkään ihan jo yläasteikäisestä sellainen unelma-ammatti. Ja mä olin kokenut itse asiassa, että mä olin ihan hyvä siinä mun työssä. Mutta tuossa 8 vuotta sitten mulla tuli semmoinen niin kuin peili tähän mun kasvojen eteen, että jos mä tällä tavalla jatkan tätä hommaa, kun mä oon tähänkin asti tehnyt, niin mä en tule jaksamaan sitä hirveän pitkään. Maailma on muuttunut, oppilaat on muuttunut. Kun mä aloitin 20 vuotta sitten opettajana, niin ne kaikki metodit, mitä mä käytin, niin toimi valtavan hyvin siellä luokassa. No, koko aika itsekin olen tässä opettajauran varrella erilaisia koulutuksia käynyt ja kehittänyt itseäni, mutta tämä maailma on muuttunut niin valtavaa tahtia. Lapset elää aivan toisenlaisessa maailmassa ja levottomuus on lisääntynyt, keskittymiskyvyttömyys on lisääntynyt ja se kyvyttömyys sitoutua semmoiseen rauhalliseen työskentelyyn on vähentynyt. Tai siis se kyvykkyys on vähentynyt siihen rauhalliseen työskentelyyn. Ja mä elin tämän kaiken keskellä ja mä olin aika toivoton silloin. Ja mä ajattelin, että hei, että mitä mä nyt lähden sitten tekemään eri tavalla, jotta mä saisin tämän mun arjen näyttämään ja tuntumaan erilaiselta. Ja se oli se hetki, kun mä ajattelin, että okei, mä kokeilen nyt vielä, koska mä tykkään tästä opettajan työstä, niin mä kokeilen nyt jotain muuta. Ja lähdin tekemään päivittäin oppilaiden kanssa mindfulness-harjoitteita. Mä otin sinne myös muitakin laajalaisia hyvinvointitaitoja, muun muassa vahvuuspedagogiikkaa ja hyvän huomaamista, kiitollisuutta, mutta erityisesti se mindfulness oli mulle sellainen, millä mä sain sen rauhan sinne luokkaan, millä se pikkuhiljaa se levottomuus lähti kitkeytymään pois sieltä. Ja sitten mä tajusin, että okei, että kun mä käytän tällaisia uudenlaisia metodeita, niin sittenhän tämä onkin ihan mukavaa tämä työ taas. Ja mä saan keskittyä siihen opettamiseen ja oppilaiden ohjaamiseen ja nähdä sen ihanan oppimisen ilon, mistä mä olin aina itse ammentanut energiaa siihen omaan työhön. Eli halusin tämän tarinan jakaa, koska toi tekemällä sitä, mitä olet ennenkin tehnyt, saat sitä, mitä olet ennenkin saanut, on niin totuus ja viisaus siitä, että jos tällä hetkellä kokee sen oman työn kuormittavaksi, stressaavaksi, niin jos sä jatkat sitä samalla tavalla, niin sä tulet kyllä saamaan sieltä sitä samaa, mitä sä oot tähänkin asti saanut, eli sitä samaa tuntua. Mutta jos haluat tuntea työssäsi myönteisiä tunteita ja haluat kokea, että työpäivän jälkeen on energiaa, niin silloin kannattaa lähteä tekemään siellä arjessa jotain toisella tavalla. No, aivot on kuin lihas. Vähän niin kuin me mennään tuonne lenkkipolulle, niin jos mä en ole moneen vuoteen juostu ja lähden tuonne lenkille, niin en mä heti jaksa 10 kilometrin lenkkiä juosta.
ehkä en jaksa kävelläkään niin pitkää matkaa, pitää huilitaukoja. Eli me lähdetään mindfulnessissakin rakentamaan sinne mielenhallinnan taitoja, mielen työkaluja pikkuhiljaa asteittain suunnitelmallisesti niin, että me saadaan ne vahvat hermoyhteydet sinne rakennettua ja meille tulee sitä mielen resilienssiä ja joustavuutta, sopeutuvuutta muutostilanteissa. Ja se on täysin mahdollista harjoittelun kautta, niin kuin maratonin tai puolimaratoninkin juokseminen on mahdollista harjoittelun kautta lähestulkoon kelle tahansa. Tai vaikka 10 kilometrin juokseminen, ei sitä rimaa aina niin kauhean korkeallekaan tarvitse asettaa, niin harjoitus on se väylä sinne resilienssin kehittymiseen. Ja nyt mä ehdotankin, että me tehdään yhdessä tämmöinen helppo luokkaan suoraan vietävä hengitysharjoitus, jota kutsutaan liukumäkihengitykseksi. Ja tässä harjoituksessa me mielikuvassa kuljetaan sisään hengityksellä liukumäen portaita ylös ja ulos hengityksellä me liutaan liukumäestä alas. Ja jos susta tuntuu turvalliselta ja hyvältä siellä, missä ikinä tätä videota katseletkaan, niin voit sulkea silmät. Silmät voi toki myös pitää auki. Ja lähdetään tekemään 5 liukumäkihengitystä. Hengitä sisään. Ja kuvittele, että sä kuljet niitä liukumäen portaita ylös sisään hengityksellä. Ja ulos hengityksellä. Lius sieltä liukumäestä alas. Sisään hengityksellä kulje liukumäen portaita ylös. Ja ulos hengityksellä liukumäestä alas. Sisään hengityksellä kulje liukumäen portaita ylös. Ja ulos hengityksellä liukumäestä alas. Sisään hengityksellä kulje liukumäen portaita ylös. Ja ulos hengityksellä liukumäestä alas. Ja kerran vielä oman hengityksen tahdissa. Kulje liukumäen portaasta sisään hengityksellä ylös. Ja ulos hengityksellä liukumäestä alas. Ja sitten voit omassa tahdissa avata silmät, jos ne sattuu olemaan kiinni. Eli ihan lyhyessäkin tuokiossa me saadaan rauhoitettua mieltä. Ja tuohon ei oppitunnista tuommoiseen liukumäkihengitykseen kovin montaa minuuttia mene, mutta tunti sujuu ihan erilaisissa tunnelmissa, jos se systemaattisesti tuodaan tuollaisia erilaisia harjoituksia sinne tuntien alkuun. Ekoilla kerralla kaikki uusi saattaa tuntua vähän hupsulta ja hassulta, mutta oma kokemus on, että 6 vuotta sitten mä aloitin ensimmäisen luokan. Ja aloitettiin ensimmäisen luokan syksyllä mindfulness-harjoitukset semmoisista just tämän kaltaisista liukumäkihengityksistä, 1-2 minuutin mittaisista harjoituksista. Ja toisen luokan keväällä, eli vajaas 2 vuodessa, oppilaat teki 15 minuutin, 20 minuutin kehon skannausharjoituksia ja istumameditaatioharjoituksia, että se on kyllä niin palkitsevaa, kun oppilaat oppii näitä metodeita ja niitä voidaan hyödyntää ja näkee, kuinka se keskittymisen kyky vahvistuu ja he pystyvät upeasti adaptoimaan nämä työkalut käyttöönsä. No katsotaan vielä sitten ihan käytännön tasolla, että mitä me oikein mindfulness-harjoituksissa harjoitellaan. Me harjoitellaan omien tunteiden, ajatusten ja kehon tuntemusten tarkastelua hetkestä hetkeen. Harjoitellaan uteliasta mielen tilaa ja kärsivällisyyttä. Ja ei ole ihan merkityksetöntä, että me harjoitellaan sitä uteliasta mielen tilaa, koska me aika usein luodaan sellaisia mielikuvia asioista ja kuvitellaan, että ne omat mielikuvat on totuuksia.
kun me harjoitellaan sellaista uteliasta mielentilaa, niin eri asiat näyttäytyykin meille hyvin eri näkökulmista. Me saatetaan saada itsemme kiinni, että me ollaan kompastuttu johonkin omaan mielikuvaan jostain tietystä asiasta, joka ei ole välttämättä meille itsellekään totta, mutta ainakaan se ei ole kaikille muille välttämättä ympäröiville ihmisille totta. Ja utelias mieli on yksi oppimaan oppimisen perustyökaluista myös, eli sekin me tiedetään, että uteliaisuus auttaa oppimisessa, mutta millä tavalla me sitä uteliaisuuden vahvuutta harjoitellaan koulussa, niin ei mun mielestä hirveän paljon harjoitella. Et uteliaisuutta voi harjoitella. Et se ei tarkoita, että opettajan pitää tehdä aina vaan mahtavampia ja hienompia tuntisuunnitelmia ja draamapedagogiikkaa ja tehdä sitä, tätä ja tota ja seistä vielä päälläänkin, vaan me voidaan itse asiassa harjoitella sitä uteliasta mieltä, me voidaan harjoitella kärsivällisyyttä ja mindfulness on yksi työkalu, millä me voidaan näitä vahvuuksia harjoitella. Ja molemmat näistä on aivan perusedellytyksiä sille, että me voidaan oppia ja varsinkin niin kuin syvä oppia, että se ei mene sellaiseksi ulkoa opetteluksi. No, me harjoitellaan mindfulness-harjoitteissa myös sitä, että omia tunteita, ajatuksia ja kehon tuntemuksia ei arvoteta eikä arvostella. Eli me harjoitellaan, että me hyväksytään kaikenlaiset tunteet, ajatukset ja kehon tuntemukset sellaisenaan, ilman että meidän tarvitsee reagoida niihin tai tunkea niitä sivuun tai väistellä, pujotella, lakasta maton alle. Me voidaan hyväksyä sellaiset vähän kipeämmätkin tunteet tai ajatukset, joista me ei olla kauhean ylpeitä, niin me hyväksytään, että okei, tämmöisiä ajatuksia, tämmöisiä tunteita, tällaisia kehon tuntemuksia, kipuakin. Ja sitten kun me hyväksytään, että tämä hetki avautuu nyt tällä tavalla ja mä ajattelen, tunnen kehossani näin, ilman että mun tarvii sitä kontrolloida tai yrittää muuttaa, niin se on oikeastaan se avain siihen, että mä pystyn kohtaamaan ne erilaiset tilanteet itsessäni ja arjessa, mitä nyt ylipäätään me kohdataan päivästä toiseen. Ja kolmas, mitä mindfulness-harjoituksessa harjoitellaan, niin me kehitetään itsessämme kykyä kohdata niitä vaikeitakin tunteita, muun muassa pelkoa, suuttumusta tai surua, vapaasti ilman, että meidän täytyy taistella niitä tunteita vastaan niiden kanssa tai tukahduttaa niitä. Häpeä on myös yksi sellainen tunne, mitä me ei mielellään kohdata, minkä kanssa me ei mielellään olla. Ja sekin olisi hyvä hyväksyä, koska häpeän tunteellakin on aina viesti ja se, että se tulisi nähdyksi ja kuulluksi, niin kertoo meille meidän omista arvoista ja siitä, mitä me todellisuudessa halutaan ehkä siltä omalta käyttäytymiseltä tai omalta toiminnalta. Ja silloin kun me koetaan häpeää, niin me haluttaisiin ehkä jollain tavalla piilottaa se kuinka me on ajateltu tai toimittu. Vähän siirtelen tätä kuvaruutua, kun se menee välillä tuohon tekstin päälle. No sitten faktoja. Meidän mieli ei ole luontaisesti taitava elämään tässä hetkessä. Mieltä täytyy jumpata, jotta se vahvistuu ja oppii olemaan paremmin läsnä. Mieli on luontaisesti menneessä tai sitten se suunnittelee tulevaa, se tykkää poukkoilla sinne tänne. Eli luontaisesti meillä ei kenelläkään pysy se mieli läsnä tässä hetkessä. Että se on meidän kaikkien aina yhä uudelleen ja uudelleen tuotava se mieli läsnä tähän hetkeen. Oli kyse sitten lapsesta, nuoresta tai aikuisesta. Ja itse asiassa aikuisilla vielä enemmän, kun me pyöritään siellä mielen ja ajattelun syövereissä, niin se matka niin kuin tähän hetkeen ja läsnä olevaksi tähän hetkeen saattaa olla vieläkin haastavampi kuin nuorilla ja lapsilla. Ihan pienet lapset, semmoiset alle kouluikäiset itse asiassa aika luontaisesti menee semmoiseen läsnä olevaan flow-tilaan, kun he vaikka ihmettelee jotain ihanaa koiranpentua, niin he ei näe eikä kuule mitään. He on täysin sen koiranpennun lumoissa aivan läsnä kokemaan sitä pehmeitä turkkia tai ihastelmaan, kuinka söpö se on ja niin edelleen. Mitä stressaantuneempia me ollaan, niin sen enemmän me pohditaan meidän mielessä menneisyyttä tai murehditaan tulevaisuutta ja se meidän asioiden muistiin painaminen estyy. Meidän aivojen hippokampuksen alue on myös tosi herkkä stressiaktivoitumiselle, että meidän kannattaa
tiedostaa, että se stressi ei ole meille kellekään hyväksi, ja mitä enemmän sä tiedostat itsessäsi sitä stressin kokemusta, niin sen enemmän kannattaisi niitä pieniä palautumisen hetkiä sinne arkeen ottaa. No mistä me tiedetään, että me ollaan läsnä? Me ollaan silloin rentoja, mutta valppaita. Eli läsnäolo ei ole ollenkaan raukeata tai uneliasta. Me ollaan kehollisesti rentoja, meidän mieli on avoin, mutta tosi valpas. Ja itse asiassa mitä jännittyneempi se meidän mieli tai keho on, niin se estää meitä olemaan valppaita ja keksimään ratkaisuja luovasti erilaisiin tilanteisiin. Sitten vielä katsotaan mielenkiintoista faktaa tieteellisistä tutkimuksista. Eli on voitu osoittaa, että oppilaat, jotka harjoittaa säännöllisesti mindfulness-harjoituksia, pystyvät hallitsemaan paremmin stressiä ja haastavia tunteita. Tutkimuksia on jo ympäri maailmaa kansainvälisestikin tosi paljon. Meillä on myös Suomessa tehty huippututkimusta Terve oppiva mieli, jossa on tutkittu läsnäoloharjoitteiden ja rentoutumisharjoitteiden vaikutusta oppimisen, ja erityisesti nämä läsnäoloharjoitteet, mindfulness-harjoitteet on todettu vaikuttavan myönteisesti oppilaiden oppimisprosesseihin ja stressinhallinnan kykyyn. Ja säännöllisesti tehtyinä mindfulness-harjoitukset kehittää muun muassa tarkkaavuuden suuntaamisen kykyä. Meillä on tänä päivänä aika paljon myös tarkkaavuuden häiriöitä. Oma kokemukseni on, kun olen tehnyt oppilaiden kanssa näitä harjoitteita, niin erityisesti ne oppilaat, jotka on lähtenyt sieltä takamatkalta, eli on tarkkaavuuden pulmaa tai muutenkin paljon levottomuutta, niin he on hyötynyt paljon enemmän vielä niistä kuin ne oppilaat, joilla oli jo jonkin verran vaikka tarkkaavuuden taitoa. Eli ne on niin kuin ottanut kiinni sitä muuta ryhmää, vaikka toki se muu ryhmä on edistynyt, mutta erityisen selkeästi huomaa, että juurikin ne oppilaat, joilla niitä haasteita on alun perin ollut enemmän, niin ovat hyötyneet kaikkein vahvimmin näistä mindfulness-harjoitteista mun kokemuksen mukaan. No, mindfulness-harjoitukset kehittää myös keskittymiskykyä ja tunteiden säätelyä. Eli meidän itsesäätelykyky on sellainen, mikä saa meidät joskus ajautumaan riitoihin, tai toisaalta sitten se estää, pystytään toimimaan rakentavammin ja sopuisammin erilaisissa tilanteissa. Ja jos me ajatellaan lapsia ja nuoria, niin se tunteiden säätely on aika olennainen niissä vuorovaikutustilanteissa ja kaverisuhteissa. Myös toki sitten keskittymiskyky ja tunteiden säätely oppimisessa liittyy vahvasti siihen akateemisten taitojen kehittymiseen, että nämä kulkee niin kuin molemmissa, että sekä siellä sosiaalisten tilanteiden kentällä että sitten taas niin kuin kognitiivisten taitojen ja oppimisprosessien mahdollistamisessa ja niiden kehittämisessä ja edistämisessä, niin näillä on valtavan suuri merkitys. No, luovuus ja ongelmanratkaisukyky lisääntyy harjoittamisen kautta, mikä on tietysti aika loogistakin, kun me kutsutaan harjoitteessa itseämme sellaisiin aivon osiin, missä se luovuus on mahdollista. Ja kyky rentoutua lisääntyy. Nuoret on esimerkiksi kertonut, että näiden harjoitteiden harjoittamisen myötä oma unenlaatu on parantunut ja nukahtaminen helpottunut. Mutta mikään menetelmä tai harjoitus ei muuta kouluarkea, ellei sitten uusien taitojen saavuttamisen eteen ponnistella suunnitelmallisesti ja vaiheittain. Muutokset parempaan tapahtuu kärsivällisen, suunnitelmallisen ja johdonmukaisen harjoittelun myötä. Eka pitää olla realistinen tavoite. Se voi olla vaikka, että tehdään päivittäin yhden kerran tämmöinen harjoite. Sitten se voi pikkuhiljaa lisääntyä, että se on joka tunnin alussa. Siellä pitää olla sitä säännöllisyyttä ja toistoa, pitkäjänteisyyttä. Että mun mielestä niin kuin vuosi on semmoinen hyvä lähtökohta, että ainakin vuoden kokeilee tällaista metodia, koska se puoli vuotta menee siihen, että tämmöiseen uuteen metodiin tutustutaan. Ja sitten se pikkuhiljaa lähtee juurtumaan, niin vuosi on minimissään semmoinen aika, jossa tulee näkyväksi, että tuleeko sieltä sitä hedelmää. Ja välietappien sanottaminen äänen on tärkeää, että sekin on hyvä tuoda se prosessi näkyväksi, että jos oppilaiden kanssa lähtee tekemään näitä harjoitteita, niin on hyvä sanottaa, että hei, huomaatteko, että nyt
me osataankin jo näin hyvin keskittyä ja tulipa tänne hienosti hiljaisuus tämän harjoituksen aikana, että koko aika niin kuin tehdään sekä itselle että oppilaille näkyväksi sitä edistymistä ja hyvää, mitä siellä alkaa tapahtumaan siellä arjessa. Ja tässä vielä hei teille muistutuksena, että tuolla hymytaidot.fi, siellä on Vimeossa hymykoulujen sivustolla. Tuolta muuten puuttuu nyt U tuolta koulut, sieltä on koulut, sieltä puuttuu U ton L ja T välistä, mutta ei haittaa, lisätkää se sinne. Löytyy siis maksuttomia harjoitteita, mitä voitte lähteä luokissa kokeilemaan tai itse voi lähteä kokeilemaan. Ja lämmin suositus rohkeasti lähteä harjoittelemaan. Mutta hei, minä kiitän tosi paljon Suomen Viron instituuttia, että sain tulla kertomaan näistä mindfulnessin mahdollisuuksista ja oikein ihanaa joulun odotusta ja joulun alusaikaa kaikille. Moikka!